Hei, onko mä livenä? käännetään tätä mikrofonia hieman. Terve kaikille, hyvää huomenta. Aloitetaan aamu tämmöisellä kevyellä pelillä, joka nimeltään Laamulana kahvia. Tää on tämmönen 2D Metroidvania tasohyppely. Mennään ympäri rauniota ja ruoskitaan asioita ja selvitetään raunioiden salaisuus. Ja tää on erittäin monimutkainen ja erittäin hankala, joten katsotaan mitä tapahtuu. Mun harjoitukset ei ole mennyt kovin hyvin, mutta tää on myöskin ensimmäinen kerta, kun nauhoitetussa runissa tullaan vetämään uusia skippejä. Josta mä en ole edes varma, onko ne nopeampia kuin ilman, mutta ne on uusia ja ne on hienoja. Niin niitä pitää nyt näyttää. Ja vielä kaavit loppuu. Ja mä oon valmis, eli mä lasken 3. 3, 2, 1. Let's mennään. Ja tää alku on heti... No tää alku on siitä ihan mielenkiintoinen, että tässä näytetään saman tien aika montaa eri kikkaa, mitä tässä tullaan käyttöön. Eka puhutaan tälle Xelbudin papparaiselle, että saadaan kaikki nää kaupat auki. Ja sitten mäpä keskityn hetken. Kauppaan sisälle. Saatoi olla liian vähän aikaa. Tää peli saattaa kaatua kohta. Okei, hyvä. Eli mitä tuossa tapahtuu on se, että mä huijasin tätä peliä silleen, että se luuli, että mä oon 2 kertaa tuolla kaupassa sisällä. Ja mä ostin 2 eri kaupasta kamaa yhtä aikaa ja mä jätin toisen niistä kaupoista kanssa... Oho, hyppäsin väärään paikkaan. No niin, mä jätin toisen niistä kaupoista vielä muistiin, että mä voin päästä sinne kauppaan sisälle silloin, kun sillä tarvii käydä. Ja mä voin käydä siellä kaupassa heti, kun mä avaan mun inventaarioon. Se on siellä nyt muistossa se kauppa. Ja sitten lähdetään raunioihin sisälle ja lähdetään vetämään meihin. Mun autosplitteri ei jostain syystä mennä päälle, niin toivotaan, että mä muistan tämän koko reitin ulkoa. Piti kuunnella tuo intro, se on aina yhtä eeppinen. Nyt me ollaan täällä raunioissa, tässä kerätään aluksi vähän massia, että me saadaan ostettua kamaa. Ja käydään täällä juoksentelemassa hakemassa pyhän graalin malia, jolla me pystytään sitten teleporttailemaan ympäri näitä raunioita. Vaikea puskupusle. Mä resettasin tuon ruudun tuossa, että nuo lepakot ei kiusaisi mua. Ja sieltä tuli graalin pyhää malia. Ja lisää rahaa. Ja lisää rahaa. Ja lähdetään tekemään lisää pusleja. Täällä on ruoni, jossa on kaiken näköisiä arvotuksia, mitä pitää ratkaista. Ja niitä on satoja. Noin kevyesti sanottuna. Siinä oli 1. Tässä mä, kun mä rikon näitä... Oho, törmäsin tuohon sikaan. Niin, mä rikon noita ruukkuja tuossa, niin mä yritän ilmassa pyörähtää tuon ruoskan kanssa, että mä voin osua 2 niihin yhden hyökkäyksen aikana. Se nyt on vaan semmonen pikku optimointi. Ja nyt ostetaan kamaa tuolta kaupasta, ja kun mä lähden saman tien tästä ruudusta pois, niin tuo jää tuo ilmoitus meille ruutuun, ja mä voin sitä sitten käyttää keskeyttämään siirtymiä ja tekemään kummallisia asioita, ja nyt tulee yksi erittäin hankala kohta taas. Okei. Jos mä tuossa putuan, niin siinä menee jonkun minuutin aikaa, kun pitää kiivetä takaisin ylös. Noin.
Sitten otetaan tuosta vähän lämää, että ei pueta piikkeihin. Tuosta lisää. Ja nyt keskeytetään tuo siirtymä ja paussitetaan ruutu, että tuo ruukku tippuu tuolta alas. Ja nyt mä otin käyttöön softan, millä mä pystyn kääntämään muinaista laamulainan kieltä ja lukemaan tabletteja. Tuossa mä ostin kaupasta kengät ja vaihoin samalla kauppaa, joka mulla on taskussa. Tuolta kaupasta tullaan ostamaan painoja, mitä käytetään arvotusten ratkaisemiseen. Kengillä mennään lujempaa, eli nyt vaan juoksen tosi nopeaa. Siinä painettiin nappia tuolta allalta, että saadaan tästä tuommoinen toinen nappula näkyviin. Ja sitten, koska mulla ei ole vielä teleporttia tänne raunioiden alkuun, niin pitää mennä takaisin tänne. Ja siinä nähtiin meidän ensimmäinen klippi. Kutsutaan Raindropeiksi sen keksijän mukaan. Näillä kengillä, kun sä liikut 3 pikseliä joka frame, niin sä liikut just sopivan verran, jos sä oot oikeassa pikselisijainnissa, niin sä voit mennä vähän seinään sisälle, ja kun sä hyppäät seinään sisälle, niin sä menet johonkin. Se vähän riippuu, mihin sä menet. Okay. Tuossa tuo kauppa ei jostain syystä toiminut. Siinä oli toinen klippi. Tällä hetkellä nämä klipit on jokseenkin vaikeaa toteuttaa, koska mulla ei ole yhtä tavaraa, mitä tuohon tarvitaan. Niin mä joudun hakemaan tuommoiset törmäämään tiettyihin seiniin, että mä pääsen tiettyyn pikselisijointiin. Tämä on yksi vaikeimpia ruutuja pelissä. Mun pitää tehdä erittäin tarkkoja hyppyjä, että mä pääsen tuosta läpi. Se meni ihan näppärästi. Tuosta kun kävellään, niin se puskee meidät takaisin tänne ylös ja sieltä me saatiin meidän ensimmäinen ankkitimange. Näillä ankkijalokivillä voidaan päästä pomotappeluihin sisälle. Ja nyt tulee taas uusi temppu, tuommoinen kuin cat pause. Eli jos tämän pelin paussittaa silloin, kun ruutusiirtymä tapahtuu, niin siinä oli taas hankala temppu, piti tuhota nuo lepakot tuolta samalla kuin putoaa, mutta jos tämän pelin paussittaa silloin, kun tapahtuu ruutusiirtymä, niin periaatteessa se kaikki ne grafiikat on paussilla, mutta sitten ne kollisiot siinä kentässä itsessään liikkuu ja sitten sillä tavalla me voidaan vähän hajottaa asioita ja mennä tietyistä jutuista läpi. Siinä mentiin teleportista Temple of Moonlightiin. Ja täällä tehdään taas uusi klippi, tällä kertaa käyttäen tuommoista ruukkua. Jos ruukusta klippaa, niin pääsee ylöspäin sen sijaan, että mennään alaspäin. En tiedä, miten se toimii. Ja musat tässä on muuten aivan uskomattomat. Aivan mahtavaa. Täältä me haetaan Grapple Claw, jolla me pystytään nappaamaan seiniin kiinni ja se... Tää nyt vähän venailen näitä lepakoita, kun ne tekee ihan mitä sattuu täällä. Jos mä tässä lennän alas, niin se ei oo kovin kiva. Tämä on kans tosi vaarallinen ruutu. Pudota. Okei, hyvä. Siinä on Grapple Claw. Sillä me voidaan tarrata seinään kiinni. Ja aina kun mä tarraan seinään kiinni, niin mä pääsen just sopivaan pikselisijointiin, että mä pystyn tekemään klippejä melkein missä vaan huvittaa. Nämä tabletit, mitä mä oon tässä skannoillut, on Pyhän Graalin tabletteja. Ja niihin me pystytään sitä tuolla Graalilla teleporttailemaan. Ja tässä tulee uusi cat pose. Tuo on tosiaan yhden freimin ikkuna saada tuo kikka tehtyä. Mä oon yllättynyt, että ne on mennyt noinkin hyvin. Tuossa mä oon vähän varovainen, koska jos mä jään tuohon ruukkuun kiinni, niin ne saattaa tapahtua hirveitä. Ja tässä mä en... Mä pystyisin tekemään yhden hienon klipin, mutta mä voin yrittää sitä vaan kerran. Ja jos mä epäonnistun, niin se on taas jonkun minuutin verran aikaa menetetty, niin ehkä jätetään väliin. Siitä taas klipillä läpi. Tuosta vähän damage boostia, että päästään tikkaita alas. Tikkaita ei tosiaan pysty menemään muuten kuin kiipeämällä tai jos saatat vahinkoa. Niin,
Me saadaan kohta semmonen ase, millä me pystytään menemään aina tikkaita alas nopeasti jumittamalla semmosia pikkupiikkejä kattoon ja kiipeämällä niihin pahkeen. Nyt kun täällä Temple of Moonlightissa me tehdään muutamia asioita, mitä me pitää tehdä. No, tämä on Watchtower, yksi kettomaisimpia kiipeämisiä kopelissa. Onnistuin. Siinä mä nappasin taas Grapple Clawilla kiinni, että mä en ota sitä jotain vahinkoa, jos putuaa lattialle liian korkealta, mutta sä faceplanttäät sinne alas. Tässä siinä menee muutama sekunti sitten, kun siitä koitetaan päästä ylös. Nyt tultiin takaisin tänne ensimmäiselle alueelle hakemaan shurikeneita. Shurikenit on semmonen yleispätevä tavara. Sillä voidaan vaan niitä heitellään ja pääosin hajotaan asioita nopeammin. Ja täältä sitten täältä springistä. Oh, kato, tanssivia kaloja. Tää Spring of the Skysta haetaan Caltrops. Se on se ase, millä me voidaan jumittaa niitä kattoon ja en osi unohtaa, mihin tässä pitäisi mennä. Ja niitä voidaan tosiaan jumittaa sinne kattoon ja sitten päästä kiipeitä alas, tikkaita alas nopeammin. Täältä me haetaan uusi ankkitimangi. Ja takaisin tänne. Tiputtaudutaan tästä alas. En onnistunut nappaamaan kiinni tuosta seinästä. Eli jouduin faceplanttäämään. Siitä käännettiin taas tuota palikkaa ja nyt kun se on tuossa asennossa tuo palikka, niin mä pystyn kutsumaan tämän alueen pomoon myöhemmin. Kun sitä vastaan pitää tapella. Nyt juoksennellaan taas vähän ja kerätään massia. Tämä on Endless Corridor. Tämä on tämmönen mukava alue, joka luuppaa ehtiänsä ikuisesti. Mutta siitä ei tarvi oikein nyt huolehtia. Siitä luuppauksesta, koska täällä ei käy kovin paljon. Tää mun liikkuminen ei nyt oo kovin mahtavaa, mutta laitetaan ressin piikki. Ja nyt käydään puhumassa tälle köyjukaiskuningattarolle ja otetaan samalla se kauppa sieltä taskusta pois, niin ei tarvi miettiä sitä. Koska silloin kun se kauppaa siellä taskussa, jos mä meinasin törmätä liekkiin tuossa. Silloin kun se kauppa on siellä mun taskussa ja jos mä lähden sieltä kaupasta silloin kun mä en oikeasti oo siellä, eli mä käytän sitä mun inventaarion kautta, niin mä joku semmoiseen tilaan, missä mä saatan softlockkaa tän koko peli ja mä en pysty enää tekemään mitään. Ja siinä mielessä se online-shoppailu on vähän vaarallista. Siinäpä heitettiin tuommoinen ihme otus Buer nimeltään. Sille keijukaiskuningattorille, kun käytiin puhua, niin se sanoi, että käypä hakkeet tuo Aesis pendantti tuolta. No me käytiin nyt hakkeessa. Ne keijukaiset voi sitten auttaa mua ympäri tätä peliä myöhemmin, kun mä oon käynyt näyttämässä sille keijukaiskuningattorille tuota kamaa, mutta siitä ei vielä tarvi huolehtia. Nyt juosta ennen laajempeeseen ja suoritetaan lisää mysteereitä. Siitä tuo nappula, mitä mä painoin tuolta käden päältä, se kutsuu tämän alueen, tai siis tuon äskeisen alueen, pomon ankin, jota sitten sillä, jonka mä voin sitten sillä ankkitimantilla kutsua sitä näyttämällä sitä sille ankille. Jopa pomotaisteluiden taisteluihin pääseminen on yksi iso arvotus tässä pelissä. Ja siinä oli taas tuo kaupassa käyntikin oli arvotus itsessään, koska
mun piti ostaa sieltä tarpeeksi paljon tavaraa, että tuo toinen kauppa tulee näkyviin, mistä mä ostin tuo lohikäärmeen kallo, mitä käytetään sitten jonkun 40 minuutin päästä. Ja siinä oli taas yksi uusi klippi, tuota on pot-klippi. Siinä kun mä samalla freimillä, kun mä laskeuduin siihen ruukun päälle, jos mä nappaan seinästä kiinni, niin mä lennän siitä seinästä läpi. Tuossa piti käydä tuhoamassa nuo noidat tuolta. Tässä ajan tuon alueen pomon ankki näkyviin. Sitä vastaan tapaillaan sitten myöhemmin. Mutta se on vain käytännöllistä käydä tuossa vaiheessa hoitamassa se alta pois. Ja sieltä kaupasta mä ostin taas tuon kypärän. Eli nämä vesiputoukset täällä normaalisti puskee sua alaspäin. Mutta nyt kun meillä on kypärä, niin ei tarvi huolehtia siitä. Kyllä hirviä jännitys päällä. No niin. Täällä on tämmönen mini-top-bossi. Sitä lyödään kirveellä pari kertaa. Ei ollut kovin vaikea. Täältä haetaan meidän ensimmäinen siilo, jolla voidaan sitten... No, tässä ei tässä nähdään, sitä käytetään saman tien. Täällä seinillä on tämmösiä merkkejä, ja kun niitä kosketetaan silloin, kun sulla on se oikea siilo haettuna, niin se katoaa se merkki, ja jotakin tapahtuu. Joo, mä en muista oikein tarkkaan, mitä tuo nopein painaminen tekee. Siitä hajotettiin tuommoinen palikka, joka teki taas jotakin. Tässä pelissä on niin paljon kaikkia asioita, että mä en muista, että mikä tekee mitäkin. Nyt tämä kärry, minkä mä oon aikaisemmin kutsunut tänne jossain vaiheessa, niin sitä käytetään ensimmäistä pomotaapistelua vastaan tappelemiseen. Mä yritän tässä taas yhtä temppua. Noin. Eli jos mä laskeudun tuon hissin päälle samalla freimillä ja paussitan, niin se hissi vaan teleporttaa alas jostakin syystä, en tiedä miksi. Tässä seisoskellaan veljetin silmän alla, että saadaan arkku auki. Ja siellä arkussa on taas yksi ankkitimantti. Siitä niin. No tosiaan tuolla Grapple Clawilla pystytään kans potkaisemaan seinistä, niin saadaan vähän lisää vauhtia. No nyt pusketaan tää kärry alas asti ja käydään tappelemaan Elmakkia vastaan. Elmak tai Elmako. Se on semmonen hullunkurinen iso lisko. Tuolla se on taustalla. Tää on aika simppeli bossitaistelu, mutta nää rata, mitä tää kärry menee, on täysin sattumanvarainen. Alku ei ollut kovin hyvä. Mä yritän saada aina kaksi iskua sisään. Joka kerta kun mä lyön sitä. Noin, se oli tässä ihan hyvä tappelu. Se olisi ollut vielä nopeampi, jos mä olisin ne iskut saanut sinä sisään saman tien, mutta... Siihen nähden aika hyvin meni. Ja sitten kärrystä pois. Ja laskeudutaan tänne Twin Labsiin taas. Ja sitten klipataan taas seinästä läpi. Että päästään tänne toiselle puolelle. Ja siitä Pyhän Graalin tabletti, että päästään teleporttaamaan tuonne myöhemmin. Ja nyt kun me päihitettiin tuo Elmak, niin täällä on Mulbrook. Joka on yksi tämän raunioiden muinaisia suojelijoita, mutta nyt sitä nukuttaa, niin mä lähden sitten tekemään jotakin muuta. Jotakin muuta on se, että mä lähden hakemaan lisää tavaraa. Aina lisää tavaraa. Tässä vähän rauhoittua, niin onnistuu sitä pelaaminenkin paremmin, mutta tähän asti ihan hyvä. Ja taas klipataan seinästä läpi. Tässä huoneessa nämä lepakot saattaa olla vähän veemäisiä. Tämä on ihan kiva huone, kun täältä saa paljon rahaa.
tuossa haettiin tuommoinen... Bronssikilpi, jolla päästään sitten uusiin alueisiin sisälle myöhemmin. No. Tää on Chamber of Extinction. Täällä kaikki on pimeätä. Mutta kun ollaan muistan tämän reitin, niin ei tarve sitä pimeydestä paljon huolehtia. Tavallaan tämmöstä, mikäs tän nimi nyt oli, Hekaton Hairas tai joku tommonen kasakäsi. Sitä vaan mätketään kirveellä. Ja siitä palkkioksi siitä kirveellä mätkimistä sitä saatiin yksi pelin parhaita aseita. Chakramit. Ne ei vielä oo kovin hyviä, mutta kun myöhemmin saadaan päivitys, mikä parantaa meidän sivuaseita, niin se lentää nopeampaa ja tekee yhtä paljon vahinkoa kuin pistoille. Ja nyt Mulbrook on herännyt ja se antaa meille yhden tavaran, joka on hyödyllinen. Se on Book of the Dead. Sitä ei oikein kerennyt tuossa nähdä, mutta luottakaa mä sain sen. Sitä Book of the Deadia käyttämällä me voidaan taistella Anubista vastaan. Täällä Temple of Moonlightissa. Skannan sen tuosta pisteen. Kuvin vuoksi sitä ei tarvita enää tässä uudessa reitissä. Tuosta mä paiskasin surikeneita tuohon patsaisen pahkeen, että tuosta aukeaa katto päältä. Se vaan säästää vähän aikaa myöhemmin. Mikäs tuo oli? Törmäsin tuolla palikkaa tuolla. Ja nyt tulee Anubis kentälle. Sillä on hienoja voltteja. Ja se rupeaa vetää tanssiliikkeitä. Ja Anubiksen varpaat on yksi pelin pahimpia pikkutaisteluita. Ilman sitä Book of the Deadia tuo Anubiksen pilvi tekee aivan uskomattoman määrän vahinkoa. Ja nyt taas otetaan täältä kauppataskuun. Ostettiin pistooli ja otettiin samalla kauppataskuun tuolta. Ja siellä on kaupassa nyt valmiina ostettavana kilpi, mitä me tullaan käyttämään aika paljon. Tuo kauppa on yksi pelin tärkeimpiä asioita. Ja se tullaan näkemään tässä kohta puolia, mitä sillä kaupalla tehdään. Mutta ensiksi vetään Argusta pataan. Argus on tuommoinen iso mies, mitä ei pysty päihittämään ilman tuota Serpent Staffia. Ja siitä palkkioksi me saatiin tuplahyppy. Nyt kun Argus on päihitetty ja tuplahyppy saatu, niin käydään vetämässä tämän alueen pomoa pataan, joka on Sakit. Se on jättiläinen. Ja tää yhden syklin taistelu tässä on aika hankala, joten katsotaan mitä tapahtuu. Ei onnistunut. Kahdesta iskusta jäi kiinni. Nyt mun pitää venailla, että se taas lyö tuon nyrkin tuolta. Kiitos. Ja kun sitä on pätkytty tarpeeksi, niin se naama putoaa ja se saa pistoolista. Ja nyt tää juoksu muuttuu vaikeasta vaikeammaksi, koska me aletaan käyttää Transition Interrupteja, eli ruudun siirtymän keskeytyksiä, jotka voi aiheuttaa monia mielenkiintoisia efektejä. Nyt kun Sakit on päihitetty, niin me päästään tänne tämän alueen toiselle puolelle, jossa on Graveyard of the Giants. Tää on jääalue. Täällä on jääfysiikoita, mutta niitä ei onneksi tulla näkemään paljon. Ja nyt tehdään Ice Raindrop. Eli kun mä liuvun tässä jään päällä just 10 freimin ajana, niin mä pääsen tuonne seinän sisälle. Kuten huomaa, se on vähän vaikea ajoittaa se 10 freimiä. Come on. Joskus tää mennään ekalla, joskus tässä mennään useampi yritys. Tää on tämmönen. No? No? Ei.
Ei oo pitkä aikaa mennyt näin huonosti tämä. No. Sieltä. Sitten damage boostataan itseä noilla caltropseilla, että päästään tuosta vihollisesta turvallisesti läpi. Ja nyt tehdään tämmönen kikka, että voidaan kiivetä tikkaita nopeampaa, ja kun me kiivetään tikkaita nopeampaa, niin me päästään tuosta patsasta läpi, mitä ei tavallisesti pitäisi päästä läpi. Täällä alueella ei ole mitään musiikkia eikä mitään silloin, kun täällä ei ole valoja ja tänne ei ikinä tulla laittamaan valoja päälle, joten tää on täysin hiljainen. Tässä vetään taas potklippi seinästä läpi. Tällä alueella tehtiin ennen semmonen kiva glitchi kuin Save Anywhere, missä me pystyttiin tallentamaan missä huvittaa, mutta nämä mun taktiikat, strategiat tässä nyt ei anna myöten, niin pitää ratkoa tää arvotus tavallisella tavalla. No tähän olisi toinenkin tapa, mutta mulla on vaan pari yritystä siinä ja se on freimin tarkka. Niin, jos mä jättäisin vaikka väliin sen. Tämä on yksi vaikeimpia arvotuksia pelissä, koska siinä pitää osata numeroita muinaisella laamulanalla ja pitää laskea useita eri asioita. Ja nyt mennään. Mä toivon, että seuraava kikka, mitä mä aion yrittää, onnistuu ensimmäisellä. Jos ei onnistu, niin sitten mä huijaan. Eli nyt mä avaan tuon kaupan tuossa siirtymässä, joka antaa mulle kontrollin takaisin. Ja mä pystyn liikkumaan samalla, kun mulla on tuo ilmoitus tuossa päällä. Että nyt mä oon saanut kilven. Ja nyt tässä on vaan muutaman freimin ikkuna ja se meni pieleen, joten mulla ei ole cheatengine päällä. Hetki pieni, miksi sinä et toimi? Aamulanovin, joo. Koska tuossa on semmonen pikku probleema, että mulla ei oikein oo rahaa yrittää tuota temppua kauhean monta kertaa, niin mä joudun nyt huijaamaan sillä, että mä laitan tuon ilmoituksen päällä huijauskeinoilla. Ja käytän sitten sitä. Aha, ja nyt tässä tapahtui toinen tämmönen juttu, että kaikki mikä voi mennä pieleen, meni pieleen. Eli tuossa tulee tuommonen ihme palikka tuolta, ja siinä on pieni mahdollisuus, että se hitboxi siinä palikassa ei ole oikean kokoinen, ja mä en pysty klippaamaan sitten, eli mun pitää käydä resetoimassa sen. Ja nyt se onnistui, eli mä lensin kaksi ruutua ylöspäin, ja en tiedä. Ja tuolla tavalla, kun mä lensin kaksi ruutua ylöspäin tuolle, niin mä pääsin tuonne yhdelle alueelle, joka on aika lopussa päin tuota peliä tavallisesti. Tosi paljon aikaisemmin, mutta tällä hetkellä mä kävin vaan hakemassa sieltä tuon teleporttipisteen. Koska mä en pysty tekemään siellä mitään muuta vielä. Sitä varten pitää ratkaista muita arvotuksia, joten tullaan takaisin ratkaisemaan muita arvotuksia. Sieltä uusi ankkitimangi. Tämä on vaarallinen klippi, koska mä saatan. Okei. Tuossa on semmonen pieni mahdollisuus tuossa aikaisemmassa klipissä, josta mä sanoin, että se on vaarallinen, että mä saatan lähteä lentämään johonkin ja sitten mä lennän takaisin maan pinnalle, jonne ei mielellään oikein haluaisi. Koska mä joutuisin juoksemaan takaisin koko tuon alueen läpi. Sieltä haettiin hanska, ja ollaan nyt matkalla tappelemaan tämän alueen pomoa Bahamuttia vastaan. Se on tosi nopea se tappelu sen takia, koska mä kävin hakemassa, mä unohdin sanoa, mutta tää ruoska, minkä mä kävin hakemassa sieltä pimeältä alueelta, on pelin paras pääase. Se tekee 8 vahinkoa lyönniltä, pistooli tekee vissiin 12 per osuma. Joten se on aika tehokas.
tää on paha, mutta kuolee viiteen osumaan. Joten katsotaan mitä tapahtuu. Sinne meni. Ennen tuo taktiikka oli silleen, että sitä lyötiin kirveillä ja käytettiin yhtä aliasetta siihen, että voidaan pätkyttää sitä. Ja siinä oli pieni semmonen munkkielementti, että se saattaa tehdä semmoisen hyökkäyksen, missä sen kimppuun ei voi hyökätä ja se ampuu semmoisia juustopalloja, mitä pitää sitten väistellä joku 4 vuotta. Nyt mä setuppaan mun seuraavaa kilven ostamista hajottamalla tuon vanhan kilven. Mä en asia unohtaa mitä piti tehdä. Mutta muistin sittenkin ämäsin. Eli nyt käydään hakemassa lisää noita siilejä. Ja ostetaan seuraava kilpi tästä siirtymästä. Sieltä. Ja tulee taas temppu, mitä mä voin yrittää vaan kerran, mutta siihen on kans backup, missä ei tarvi edes huijata. Okei. Ja se meni pieleen. Eli mennään tavallisella tavalla. Tuossa mä yritin päästä tuon jääpalkin sisään silleen, että mä pystyn osumaan siihen seinässä olevaan palikkaan ja sitten teleporttaamaan sitä ylöspäin silleen, että mä pystyisin sitten hyppimään sitä seinää takaisin alas niin, että mä pystyn vaan hakemaan sen tavaran, mikä tuolla arkussa on, eikä mun tarvitsisi ratkaista tätä arvotusta ollenkaan tai juoksennella tällä alueella yhtään sen enempää kuin tarvitsisi. Mutta nyt kävi näin, se on tosi vaikea temppu. Täältä haetaan tämmönen uusi softa meidän läppäri, millä pystytään teleporttaamaan uusille alueille. Ja nyt käydään hakemassa se tavara, mitä mä yritin aikaisemmin täältä käydä hakemaan. Se on semmonen kuin Gauntlet ja se nostaa meidän hyökkäysnopeutta aika hurjasti. Ja sitten käydään puhumassa tälle keijukaiskuningattarelle, että saadaan keijukaiset esille ja samalla hankkiudutaan eroon tuosta kaupasta. Nyt kun ne keijukaiset on esillä, niin käydään samaten kutsumassa yksi. Tässä on 4 eri keijukaista, mitä sä voit saada. Oho, voi epäonnistu. 4 eri keijukaista, mitä sä voit saada. On parannuskeiju, joka vaan parantaa sua. Se on hyödyllinen, mutta sitä tullaan käyttämään vain kerran. Sitten on hyökkäyskeiju, joka koko ajan käyttää sun aliaseita. Ja se on tosi kiva kaveri. Kannattaa ottaa se aina kun mahdollista. Se ei suinkaan tapata sua. Ja sitten on tuurikeijukainen, jolla on 14.5% mahdollisuus tulla tuosta. Eli mä näen näillä tähtikuvioilla, mitä tuossa pyörii, että mikä keijukainen sieltä on tulossa, ja mä yritän saada sitä tuurikeijukaista. Ja sitten viimeinen on avainkeiju, jolla on joku 4.5% mahdollisuus tulla. Ja niin, se on semmonen. Missä järjestyksessä mä nyt menin nämä? Tässä oli ennen täysin erilainen reititys tälle. Tää on nyt vaan tietyn aikaa mulla on mukana tää keiju. Ja mä haluan kerätä mahdollisimman paljon rahaa, koska tää nostaa kaikkia rahansaantia 5-kertaisesti. Eli täältä haetaan ensin arkku, mistä tulee pirusti tonneja. Sitten mennään maan pinnalle. Ja haetaan lisää tonneja. Tai ennen tuo reititys oli erilainen, koska mä oon tässä tehnyt jo pari isoa skippiä, jotka meinaa sitä, että ei ole voinut tehdä muutamia eri asioita tämän keijukaisen kanssa ja mä joudun menemään eri reittejä.
Se entinen oli siinä mielessä parempi, että se teki enemmän asioita tämän keijokaisen kanssa, mutta tämä mun reitti pelkästään hakee rahaa. Mutta se nyt vaan on niin, että mulla ei ole oikein mitään, mitä mä voisin tehdä sillä välin, kun tää keiju on mun kyydissä, niin mä haen vaan massi. Ja nyt kun sitä massia on, niin käydään ostelemaan. Sieltä vähän näitä caltroppeja, sitten painoja about koko loppupeli ajaksi. Oho, väärä suunta. No nyt mennään Twin Labsiin ja tapellaan sen pomotaistelua vastaan, joka on yksi vaikeimpia pelissä. Siitä tuommoinen kryptinen klippi taas. Täältä me saadaan sormus tai joku rinkula. Se nostaa meidän aliaseiden vahinkoa ja nopeutta. Siitä haettiin muutama kymppi tuolta ruukusta ja sitten mennään taas tällä potklipillä seinästä läpi. Tää on tosiaan freimin tarkka temppu. Siitä. Ja täältä seinän sisältä löytyy palikka, mitä me voidaan painaa ja sieltä tulee enuja. Namps. Hyvää. Sitten päihitetään nämä noidat. Mä vannon, että nämä noitien tekoäly on vaan niinku sitä, että yrittää vaan kettuilla pelaajalle. Mutta se meni aika smoothisti. Tästä kun napautetaan, niin tulee Baphomet. Tuossa mä törmäsin tuohon ylempään laattaan siihen seinään, että mä pääsen tiettyyn pikselisijaintiin, jossa mä pystyn lyömään tätä Baphomettia mun ruoskan takaosalla. Tää ensimmäinen vaihe ei oo kovin hankala. Siinä se oikeastaan olikin, koska mä tein niin paljon vahinkoa. Mutta tää seuraava vaihe on sitten, missä tulee paljon munkkia tähän tappeluun mukaan. Ensimmäinen on hyvä. Mä sain mun 3 osumaa, mitä mä tarvin. Ja siitä. Se oli täydellinen taistelu. Se oli vaan 2 teleporttia. Se pystyy teleporttaamaan 6 eri sijaintia. 3 niistä on semmosia, että sä et pysty lyömään sitä kovin järkevästi sieltä. Joten se, että se 2 teleportilla meni just semmosia, missä mä voin tuhota sen niin täydellistä. Ja kattokaa nyt tuonne oikealle puolelle ruutua. Mä menin seinään sisälle. Sieltä kohta pomppaa. Hop, hop. Juhlitaan voittoa katossa. Ja sitten lähdetään suorilta täältä. Ja otetaan uusi kauppatasku. Tuo tavara, mikä me tuolta haetaan ostaa, on Lamp of Time, millä pystyy pysäyttämään ajan. Noin, se ostettiin tuosta ja nyt tulee vaikea temppu taas. Jep, hyvä. Eli mä keskeytin tuo siirtymän ja samalla kun se ruutu siirtyi, sieltä mua päin, niin mä hyppäsin sitä päin ja se antoi mun mennä yhdestä ovesta, mikä olisi tavallisesti tukittuna. Koska se ovi tuli mua päin ja mä tulin sitä vastaan. Ja sitten täällä on tämmönen yksinäinen keijukainen. Se on kätevä tuossa, koska sitä tarvitaan, että me pystytään täällä ratkaisemaan muutamia arvotuksia. Mutta se kans antaa mun hankkiutua tuosta kaupasta eroa. Ja mä en nyt pääse tästä seinästä läpi, no niin. Sille keijukaiselle kun puhuu, niin täällä tuli 3 arvoitusta, mitkä pitää lukea, että ne pystytään ratkaisemaan. Oho. Siinä kävi nyt harmin paikka. Tuossa on semmonen juttu, että jos mä en pidä pohjassa oikealle, samalla kun mä teen tuon viimeisen hypyn tuosta laatasta läpi, niin mä lennän vaan menemään. Päästä mut nyt sinne. Noin.
kilpi esille, koska me hajotetaan se kilpi tähän käärmeeseen. Ei, hajotakko mun kilpi, kiitos. Koska mun pitää taas käydä hakemassa kauppa ja uusi kilpi. Tavallisesti kun mä ostan sen Lamp of Timein tuolta, niin mä saan siihen saman tien yhden latauksen, jolla mä pystyisin menemään suoraan tänne seuraavaan ruutuun, mutta kun mulla ei ole siihen latausta, niin mä joudun tekemään kikkoja taas siirtymän keskeytyksellä. Eli siitä, ja sitten kun keskeytetään tuo siirtymä tuonne päin, niin me päästään jotakin tapahtuu ja me päästään tänne puolelle tätä, minne tavallisesti pitäisi ratkaista useampia arvotuksia, että pääsee. Ja nyt tämä lisko on sattumanvarainen, mutta sitä pystyy manipuloimaan. Se on silti sattumanvarainen, vaikka sitä manipuloisi. Ja se on vieläkin sattumanvarainen, vaikka sitä manipuloitiin. Ja mä nyt joudun venailemaan ja toivon, että se ei mene noita tikkaita taas ylös. Koska seuraava osuman tämä teen tuohon liskoon tappaisen. Ja sen pitää kävellä tuohon valoon. No niin. Kiitos, lisko. Ja tässä hankkiudutaan taas kaupasta eroon. Ja käydään taas täällä kaupassa ja ostetaan tuolta tuommoinen yksi softa meidän läppäriin. Tässä on tämmönen temppu, missä mä menen 2 freimiä tuohon tikkaisiin kiipeämisanimaatioon sisälle. Ja sitten kun mä oon siinä tikkaiden kiipeämisanimaatiossa, niin mä pystyn varppaamaan ja mä lennän täällä hahmo viimeistelee sen kiipeämisanimaation varpin jälkeen ja se tarkoittaa sitä, että mä pystyn lentämään lattiasta läpi, koska mä liikun alaspäin. Joka säästää juoksentelua, nimittäin se erityisempää. Siitä liskoa turpaa. Ja tässä tehdään yksi kikka lisää, joka antaa mun kiivetä tikkaita nopeammin, koska tavallisesti jos sä haluat tänne alueelle, niin sä tarvit semmosen tavaran kuin Fruit of Life. Mutta kun mä skippasin sen kokonaan, kiitos ruudun siirtymäkeskeytystä, niin mä jouduin kiipeämään tuosta palikasta läpi. Mä unohdin tosiaan selittää tämän kategorian nimen. Tää on Any Percent No Pointer Manipulation. Eli tää peli läpäistään muuten keinoilla millä hyvänsä, mutta semmonen yksi kikka kun Pointer Manipulation on estetannettu, koska no, sä pystyt sillä muokkaamaan tämän pelin muistia. Tai hallitsemaan tämän pelin muistia. Ja se tarkoittaa sitä, että sä voit mennä tämän johonkin 4 minuuttiin läpi sillä lailla, että sä kerrot tälle pelille vaan, että mä haluaisin päästä tuonne pakosekvenssiin pelin lopussa. Ja sitten se peli on vaan silleen, okei, sä oot nyt pakosekvenssissä ja sitten sä vaan juokset pois. Sä pääset sen pelin 4 minuuttiin läpi. Niin, tässä kategoriassa se on estetty. Siitä tuossa piti pysäyttää aika, koska noita ihme lentäviä matoja ei näe muuten, koska ne menee liian nopea. Niitä piti tappaa 2 tuossa ja se on täysin munkista kiinni, tuleeko niitä sopivaan paikkoihin ja tuleeko niitä edes 2. Tässä on tämmönen hauska glitsi, missä jos sä meet laavaan samalla ruudulla, missä on tikkaat, niin se laava tekee jostain syystä paljon vähemmän vahinkoa kuin tavallisesti. En tii. Sieltä haettiin tämän Inferno Cavernin graalipiste. Jotta tuonne viimeiseen pomotaisteluun pääsee, niin sun pitää hakea jokainen graalipiste. Päihittää jokainen raunioiden vartija. Ja hakea yhden alueen kartta. Ja tehdä muutamia muita asioita. Sä tarvit yhden aseen ja sä tarvit
pitää lausua loitsuja ja pitää tehdä kaikkea mystistä. Tässä pelissä on niin paljon asioita, että tämän tämä kerkiä selittää. Tässä juoksun aikana raapasee vaan tämän pintaa. Sieltä me haettiin tommonen aliase kuin Flares. Se ei oo kauhean hyödyllinen ase, mutta se on pakollinen, että me saadaan muutama pulma ratkottua. On vain täysin mitä mä oon tekemässä. Tää reititys on niin monimutkainen ja tää on uusia asioita tässä reitissä, niin on välillä vähän hankala muistaa mitä tässä tapahtuu. Joo, kyllä. Tänne. Ja tässä on pelin vaikein potklippi, koska tätä seinää ei oo kovin paljon. Ja mun pitää päästä grappleemään tuohon seinään samalla freimillä, kun mä osun tuohon lootaan. Se onnistui muutamalla yrityksellä. Mikä oli aika jees. Tämä on yksi pelin pirullisimpia alueita. Ei välttämättä vihollisten vaikeustason kannalta, mutta nämä pulmat tällä alueella on aivan uskomattoman vaikeita. Mä justiin tajusin, että mä teen asioita väärässä järjestyksessä. Tehänpä nyt. Oi piru. Tän siitä saa. Mun pitää hajottaa tuo kilpi taas, että mä pääsen ratkaisemaan pulmia. Mä nyt joudun tekemään muutaman osion tuosta uudelleen, mutta jee, tämmöstä se on. Tää on niin monimutkainen tää pelin reititys. Eli mä haluan takaisin tuonne Gate of Illusioniin, mutta kun mun pitää ratkaista sieltä tässä on pieni ongelma. Mä en tiedä miten, missä asennossa mun kauppa on. Sinne meni 50. Aivan turhaa. Tää pitäis... Se ei toivottavasti pitäisi olla ongelma. Mä harjoittelin tätä kohtaa vielä erikseen. Oi voi. No, toivotaan, että mulla riittää rahat kaikkeen mitä mä haluan. Jos ei riitä, niin sitten mun pitää hakea jostain rahaa tai ladata joku tallennus, missä mulla on tarpeeksi rahaa. Tuo meni aika smoothisti. Mutta tuo on noita online-shoppailun vaaroja. Koska... Jos... Mitenköhän mä selittäisin tämän järkevästi? Nyt mun pitää mennä tänne, mutta ensin mun pitää hakea... Ei kun... Koska mä teen nyt asioita ihan missä sattuu järjestykseen, niin mun pitää käydä täällä. Tuosta lampulle vähän... Latausta. Menee kyllä hankalaksi. Mun piti lukea tuo tabletti tuolta, koska... mun pitää pystyä kääntämään... muinaista laamulaanan kieltä. Koska pelkkä laamulaanan kielen kääntäminen ei ole tarpeeksi, vaan mun pitää opettaa tuolle mun skannerille, miten käännetään muinaista laamulaanaa. Tulepa norsu siitä. Mäpä teen pienen varokeinon. Hyvä, sieltä tippu tuo.
mä tuhua muutaman näitä norsuja, että mä saan varmasti tarpeeksi enuja. Sieltä ei tullut enudroppia. Tulisikoa tältä? Ei, au. Au. Tämä on Skanda. Tää on erittäin vaikea minibossi, mutta mä pysäytän ajan ja lyön sitä. Niin se ei olekaan enää vaikea. Toivottavasti mä saan tästä täyteen. Ei peru. Noin lähellä. En varppaa mihinkään, mun pitää vielä tehdä asioita täällä. Tuossa siirtymässä mun pitää pätkiä tuolla mun aseella. Että mä jostain syystä tuossa siirtymässä sen aseen käyttäminen siirtää sua ylöspäin. Muuten siinä olisi mahdollisuus, että mä lentäisin takaisin maanpinnalle. Noin. Onko, joo, sitten pitää hakea täältä lampulle latausta. Ja mä koitan samalla saada sieltä tuli enut täyteen, koska mä tarvitsen enuja seuraavaan oma tappeluun. Ja mä tarvitsen siihen kanssa lampuun latausta, joten nyt mennään tää seuraava tappelu, joka on Vivi, on aika mielenkiintoinen, koska mä en oikeastaan tappele sitä vastaan. Toivottavasti tää toimii. Okei, okay, Mä tein jotakin väärin tuossa, mutta se meni silti oikein. Eli kun mä tein itteeni vahinkoa tuossa, niin mä saan kontrollin takaisin tuon kesken tuon pomotaistelu siirtymän alun. Ja tuo Vivi on semmonen pomotappelu, että se ei kuole silloin kun sä päähität sen, vaan se kuolee silloin kun sä pääset sen alapuolelle. Eli jos mä pysäytän ajan ja sitten mä klippaan sen kentän alapuolelle, niin se ei ymmärrä oikein mitä tapahtuu ja se vaan kuolee. Nyt kun se on päihitetty, niin me saatiin tuolta tommonen talismaani. Joka ei sekään oo silleen loppujen lopuksi hirveän käytännöllinen tavara, mutta se on pakollinen. Ja nyt pitää venailla 30 sekuntia, ja koska mun autosplitteri ei toimi, niin mä en tiedä yhtään milloin 30 sekuntia on mennyt, joten mä vaan toivon, että mä tiedän sen. Ihan milloin tahansa. Siitä. Ja siitä kun tuolla venäiltiin 30 sekuntia, niin saatiin tuommoinen maternity statue. Mitä tarvitaan, että voidaan herättää filosofit. Tai no se on vaan yksi osa sitä filosofien herättämistä. Seuraava osa on sitten hakea täältä okariina. Älä pitää käydä koisaamassa. Krohpyy. Sieltä filosofin okariina. Tämän käänteispyramidin sisällä on semmonen hauska juttu, että jos mä lyön, niin mä otan vahinkoa. Joten mä käytin sitä siihen, että mä voin tehdä pikku damage boostin. Ja nyt kun ne filosofit on herännyt, koska mulla on okariina, niin mä käyn jottelee parille neille. Vähän mukavia. Taisin hypätä liian myöhään tuohon kissin kyytiin. Ei nyt ole iso ajan menetys. Vaan meinaa sitä, että mä mun venailen ihan pikku hetken tuota hissiä. Nyt kun nuo kaksi filosofiaa on käyty jauhamassa niiden kanssa,
kahvituokiolla vähän romuoneen. Voidaan tulla tänne Endless Corridorin ja sieltä tuli tikkaat, koska me käytiin puhumassa yhdelle filosofille. Tähän aluetta varten pitäisi kans ratkaista paljon erilaisia pulmia, mutta terveisin klippaaminen, se ei ole tarpeellinen. Siitä luettiin viimeinen tabletti muinaista laamulaanan kieltä varten. Painetaan näitä nappuloita, avataan arkku. Viimeinen seal. Ja sitten tulee kryptinen zippi, missä jos mä tarran tuohon seinään kiinni, tää murskaan ei tapa mua. Vaan jos mä hyppään täysin oikeaan aikaan, niin se lennättää mut tuolla lailla. Sieltä saatiin tuo alueen kartta, joka on pakollinen, että me voidaan päästä viimeistä pomotappelua vastaan. Täältä käydään shoppailemaan uusi läppäri ja vähän softaa. Tuossa uudessa läppärissä on enemmän muistia, niin me voidaan pyörittää tiukempia videopelejä. Niin kuin Laamulaana kakkosta. Sitten täältä haetaan lisää softaa. Kun tuon softat on haettu, niin mä otan käyttöön tuosta tuommoisen tuon lampun ja nuo uudet softat käyttöön. Tässä on tommosia softakomboja, mitä sä voit ottaa käyttöön. Tuo kombo, minkä mä just... Mä oon väärällä puolella. Okei, mä selvisin. Tavallisesti mä haluaisin päästä tuohon ruutuun toiselta puolelta, että mä voin suoraan hypätä tuonne, mutta mä olin nyt väärällä puolella. Niin, se softakombo, minkä mä laitoin päälle, pidentää mun iframea, eli se aika, minkä mä oon kuolematon silloin, kun mä oon ottanut vahinkoa. Ja se on erittäin tärkeä muun muassa tuohon ruutuun, koska siellä lentää niitä kaloja ja lentää tuommoisia ihme pölypiliviä ja kaikkea mahdollista. Ja jos tuossa putuaa, niin siinä käy huonosti. Siellä on laavaa alla ja siitä menettää aikaa ja kaikki mahdollinen epämukava, mitä ei halua. Siitä painettiin taas nappulaa, joka spawnaa yhden minibossin myöhemmin. Sitä vastaan tapellaan paljon myöhemmin. Mutta nyt me tullaan tänne. Haetaan tästä lampuun taas vähän latausta. Tuossa on kätevää kuin se, että... se lamppu latautuu, vaikka sä selaisit sun inventaariota. Niin sitä pystytään käyttää siihen, että... vaihdetaan tavaraa samalla, kun se lamppu latautuu. Siitä haettiin tämän alueen Graali-tabletti. Ja mun pitää antaa valoa kaksosille, joka on taas yksi pulma. Siihen, se on yksi asia, mihin näitä flareja käytetään. Siitä tuli. Ne on nyt saanut valoa, joka tarkoittaa sitä, että yksi arkku on auki. Mutta tässä välissä mä käyn... Tämä oli passelisti tässä lähellä, niin mä voin käydä hakemassa täältä mun ensimmäisen mantra-tabletin. Mantrat on tämän pelin viimeinen puzzle. Viimeinen arvoitus. Ja... mä tein aikaisemmin yhden skipin, joka... mä menen väärään suuntaan. Tervetuloa Laamulaanaan. Mä tein aikaisemmin yhden skipin, mikä antoi mun hakea tuon mantra vähän paljon aikaisemmin, kun mun pitäisi tavallisesti hakea se. Mä käyn painaa tuota nappia ja varpaan takaisin tänne. Ja mä saan täältä uuden ankkitimangin. Ja... tätä ankkitimangia käyttämällä me voidaan päästä tappelemaan tämän ensimmäisen alueen pomoa vastaan. Eli nyt me käydään paljastamassa sen ankki. Pitää ratkaista pari pulmaa.
Nämä pulmat saattaa vaikuttaa niinku semmoiselta, että mitä ihmettä, mitä sä oikein teet, ei tässä olisi mitään järkeä, mistä nämä voi tietää, että nämä tehdään, mutta täällä näkee täällä ympäri näitä raunioita, melkein joka ruudussa on jonkunnäköinen tabletti. Niinku tuossa mun vieressä nytte. Ja niissä tableteissa on arvotuksia, jotka antaa vihjeitä arvotusten ratkaisemiseen. Kun mä menin tämän pelin muuten vaan kasuaalisti läpi, niin mulla oli joku 25 kaksipuoleista lappua, mihin mä olin kirjoittanut ylös noita eri arvotuksia ja miettinyt, että mikä menee mihinkin. Siinä oli tosiaan tämän pelin ensimmäinen, periaatteessa ensimmäinen loppari. Niin. Silloin kun sulla on pelin parhaat asset, niin sillä ei kauheena ole väliä. Sitten tullaan saman tien tänne. Ja kun se on päihitetty, niin tämä ovi avautuu täältä, josta päästään mestoille. Ups, väärä asen. Sieltä saatiin vähän lisää softaa, ja nyt toteutetaan taas pari kryptistä kikkaa. Tämä peli on tässä vuosien varrella saatu aika hyvin hajotettua. Mä en itse rupesin juoksemaan tätä vasta viime vuoden puolella. Okei, okay, tää on tosi vaikea. Okei. Okay. Ei. Tätä kutsutaan screen mashiksi, eli mä mussaan kaksi ruutua yhteen. Jos tämä ei muutamaa yrityksiä onnistu, niin mä teen vanhan taktiikan. Oho, mä hyppäsin. Se laittoi mun tuon nopean tikkaiden kiipeämisnopeuden pois päältä. Tässä on kans se, että mun pitää onnistua tässä ilman, että mä tipun ja kosketan tuota kärmestä tuossa alapuolella. Noin. Siinä on screen mash. Eli mä mussasin nää kaksi ruutua yhteen. Ja sillä on semmonen vaikutus, että mä okei. Koska mä olin ottanut vahinkoa, niin tuo heitti mut vähän oistolalta, niin tavallisesti mä pystyisin saamaan tuon hissin kiinni samalla, kun se on menossa ylöspäin tässä. Mä pääsisin saman tien näistä kalluseinistä läpi, mitä täällä on. Mutta nyt kävi näin. No, tää sä heittelet niitä puukkoja siellä. Hirviää paiskomista. Noniin, täällä taas pitäisi ratkaista hirviä liuta erilaisia pulmia, että pääsee näistä kalloseinistä läpi, mutta niin, ja se hissi, mikä siinä ruudussa oli, se ei ole tarkoitus olla siinä ruudussa myöskään. Siitä pari softaa päälle ja piti kahtua karttaa, että tänne ilmestyi yksi patsas. Tämä on tää lohikäärmeen pää, minkä mä ostin joskus kivikaudella. Se tuli nyt käyttöön. Ja nyt tämä talismaani, minkä mä hain kans sen viivyn tuhoamisen jälkeen, tulee käyttöön. Sitä pitää näyttää tuolle papparaiselle. Ja nyt on hetki aikaa rentoutua. Mun pitää vaan juosta tää alue pari kertaa läpi. Ei tämäkään sille rentoa ole, koska tässä on pitää pystyä toki liikkumaan ja tekemään asioita, mutta ainakaan ei tarvi ressata hetkeä, että muistaa, mitä ihmettä on tekemässä. Jos on jotakin luettavaa, niin nyt on ainio tuokio. Joo, kiitoksia TKAFE 19 euron donosta. Kommentilla avataanpas päivän lahjoitukset. Vielä on koko päivä aikaa kasvattaa pottia. Jep. Kiitos. En muuta kuin tonnea vaan menee. Jep, tuossa mä kävin tuolla ruudussa, joka oli triggeri sille, että mä voin puhua sille papalle uudelleen. Ja se
pappa sanoi mulle, että jaa, löysitkö sä jotakin juttuja? Että se on silleen, jaa, katsotaanpa mitä minä voin tehdä asialle. Koska siellä on semmonen pylväs, joka laskeutuu ja mä en pääse siitä läpi. Mutta nyt Xelbut tulee pelastamaan päivänä. Nosti sen pylvään ajan puolesta. Ai voi, nyt tulee taas yksi erittäin hankala kohta, ei kuumuta. Aloitetaan tämä sillä, että tehdään tämmönen tikasvarppaus taas. Mennään tosta lattian läpi. Muistanko mä miten tää meni? Oh, okei. Okay. Tää seuraava kohta kutsutaan menubossiksi, koska tässä on pelin vaikeinta menuumista tiedossa. Sen lisäksi mulla on kauppa tallennettuna tuolla. Ja jos mä painan väärää nappia, niin mä pystyn joko softlockkaamaan tai crashaamaan koko peliin. Mä resettaan tän ruudun, koska tuo pirun lintu rupes ampumaan palikoita. Tämä on sitten painoja. Okei, se tarkoittaa sitä, että mä tuhlasin taas rahaa. Mun rahatilanne on erittäin huono. Mutta mulla pitäisi nyt olla kaikki oikein tätä skippia varten. Mä en tiedä missä välissä mä onnistuin valihteen ne painot siellä kaupassa, mutta okei. Nyt mulla on 3 freimiä ikkuna. Saa ajat tuon ruudun siirtymään pois ja se meni pieleen. Eli mä otan vaan huijat, koska tässä menisi niin paljon aikaa pistää uusiksi tämä setup. Tämä on se mitä tuossa pitäisi tapahtua. Eli mä ostaisin sen ankkitimantin oikeaan aikaan ja sitten mä keskittäisin sen ruudun siirtymään, joka tarkoittaa sitä, että tässä ruudussa on nyt hissi. Jos sä hyppäät hissin päältä, niin sä pääset ruudun siirtymiin, jotka on sun yläpuolella, joihin normaalisti tarvis tikkaita. Tuo skippaa sen, että tarvis yhden tavaran, mitä tänne pääsemiseen tavallisesti tarvis. Nyt mä resettaan tämän tuosta savepointista, että mä pääsen siitä kaupasta eroon. Sitten lähdetään vetämään meihemiä. Tämä on, oho, Dimensional Corridor, joka on sukua tuolle Endless Corridorille. Tämä on tämmönen alue, missä on minibosseja. Hirviä liuta. Tämä on erittäin hankala. Tämä on yksi kaikista veemäisimmistä, mitä tässä löytyy. Koska se pomppii vaan ympäriinsä rauhamaassa. Siitä. Sillä on toinenkin hyökkäys, minkä se voi tehdä, missä se rupeaa syöksyilemään ympäriinsä. Mutta se ei kerennyt nyt käyttää sitä. Oho. Tuo on helpoin mini. Yksi helpoimmista minibosseista, mitä tältä alueelta löytyy, mutta mä oon erittäin hyvä olemaan huono siinä. Sille ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin lyödä sitä 4 kertaa, mutta mä aina onnistuu missaamaan yhden niistä osumista. Täältä tulee tämmönen iso mato, mitä heitellään näillä. Okei, tuo oli erittäin huono. Sillä jäi aika paljon enuja jäljellä. Tässä menee 3 syklille tämä. Se on mahdollista päästä 1 syklillä, mutta se vaatii aikamoista rämppäämistä. Siinä oli tuommoinen, mä olisin halunnut rahaa tuolta minibossilta, mutta siinä oli semmoinen pieni kulma, että se kuoli samalla kun se oli lattian sisällä, niin siltä ei tullut rahaa. Tässä mä pysäytän ajan, koska tuolla on aivan hitosti HP:ta. Ja se lentelee ympäri tuota paikkaa ja tekee kaikkea mahdollista veemäistä, mitä mä en halua sen tekemään. Siinä oli poikabändikala.
Ei hei poika bändikala. Olipa huonossa paikassa lepakko. Oho, tämä ei oikeastaan ollut sen, tämä halusin tehdä, mutta no. Tuossa oli tommonen, siinä oli yksi erilainen liikkumistapa, mitä mä olisin halunnut tehdä. Siinä oli taas yksi filosofeista, se antaa meille kaksi mantraa, mitä käytetään yhteen toiseen pulmaan, mikä ei ole se loppupelin mantrapulma. Mä en kuulemma osaa lyy. No, hällä väli. Tässä tehdään taas uusi cat pose ensimmäisellä. Oho. Sieltä saadaan pelin paras kilpi, jota tarvitaan yhteen pulmaan. Tämä on ehkä yksi vaikeimpia minibosseja tällä alueella. Okei. Ei mene kovin hyvin. Tää ei sinänsä... Ekaa kertaa, kun tätä peliä menee läpi, niin... Oho. Tää menee nyt aivan päin mäntyy. Oi voi. Enujaki kuluu niinku viimeistä päivää. Oi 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 oi. Ei näytä kovin hyvältä. Ei! Mun pitää onnistua seuraavassa muutamassa erittäin hyvin. Tiedätkö mitä? Mä käyn tallentamassa. Nyt pelottaa. Mulla on niin vähän enuja. Oho, ei mun olisi tarvinnut lukea tuota tablettia. Täältä tulee oikoreitti ylöspäin. What? Mä en tiedä mitä tässä justiin tapahtuu. Mä en ikinä ennen nähnyt tuota ruudun siirtymää. Okei, seuraava. Seuraava pahis. Tässä on erittäin tiukka taktiikka. Ja meni nappiin. Seuraavassa on kans erittäin tiukka taktiikka ja siitä seuraava voi sitten tappaa mut yhdellä osumilla. Ai, hyvä, en ottanut osumaa. Teen turvallisen taktiikan tähän näin. Tähän on nopeampi tapa päihittää tää, mutta mä pelottaa. Tuo laseri tekee 80 vahinkoa, niin mä en mielellään törmää siihen. Okei, se meni silti ihan hyvin. Siitä saadaan enut täyteen. Mä otan valmiiksi tämä Mulana talismaanin täältä käyttöön, mikä me saatiin aikaisemmin. Siellä pystyy avaamaan kirottuja arkkuja. Ja nyt... Tiamat tämän alueen... loppari. Tää on tosi ihan vaikea. Mä saatan olla vaan turpa kiinni. Mennään kyllä aivan päin mäntyä. Tää vesiputoushyökkäys tappaa yhdellä, joten sitä on pakko väistää. Tai ei se välttämättä yhdellä tapaa, mutta se tekee niin paljon vahinkoa, että se voisi ihan yhtä hyvin tappaa yhdellä. Okei, nyt on viimeinen vaihe.
tekee tuommoisen ikävän laserhyökkäyksen. Please, please, please. Ei! Mä oon pitänyt nuo kaksi viime minibossia, mitä mä täältä päin heti ja tuo tiamat vetää uusiksi. Enpä oo hetken kuollut tiamatille. Tuossa kävi silleen, että mä törmäsin niihin mun pikkupiikkeihin vähän ennen kuin oli tarkoitus. Ja sitten mä otin osumaan siltä isolta laaserilta, joka tekee joku 120 tai vastaavaa vahinkoa. Tämäkin menee nyt aivan päin mäntyä. Okei, kiitos. Se oli armollinen, se päätti käyttää kahdesti tuota puhallin hyökkäystä. Mä en tiedä yhtään miten hyvä mun rahatilanne on, mä oon tuhlannut niin paljon rahaa. Ja mulla on muutama backup, minkä mä voin käydä hakea. Okei. Päästään yrittää tiamattia toisen kerran, jos se nyt menis vähän passelimmin. Vähän turhaa uskaliaksi ja otin liian paljon vahinkoa. Mä sain 4 osumaa tuossa. Tää on erittäin hyvä merkki. Yes. Oh. Niin, tuo oli yllättävän hyvä tappelu. Mä sain siinä tokassa vaiheessa melkein niin hyvän, kun pystyy saamaan. Se kolmannessa jäi ihan parista osumasta kiinni. Siitä saadaan palkinnoksi Wagatama Jewel, jota käytetään yhden pulman ratkomiseen. Sitten käydään täältä ostamassa softaa. Tällä pystyy skannaamaan seiniltä asioita. Me skannataan vain yksi asia sillä tässä juoksussa. Miten mulla ei ole lampussa? Koska mä oon menossa väärään suuntaan. Silleen mulla ei ole lampussa latausta. Tuolla käymään vasta myöhemmin. Täällä on tämmönen osio, missä pitää vähän aikaa vaeltaa sokkona. Ja se meni nappi. Sitten tapellaan hevospäätä ja jotakin päätä vastaan. Näissä kahdessa tärkeintä ei ole nopeus. Nopeus on mukavaa, mutta tärkeämpää on selvitä tästä mahdollisimman vähillä osumilla, koska mä tuun tarvimaan paljon enuja.
mutta tuo oli silti nopea ja vähillä osumilla, eli nollalla osumilla. Se meni niin nappiin kuin lähtee. Ups, painoin väärää nappia. Siinä näytettiin tuota vakatamaa Julia tuossa. Vakaamamaa ravintolaan Timantti. Pääsisinkö mä tästä seinästä läpi? Tuossa ladattiin lamppu ja otettiin vähän softaa ja asioita käyttöön. Siitä aktivoitiin seuraavan pamon ankke. Ja tämän alue pitää olla valaistuna, että me voidaan tapella seuraavaa pamoa vastaan. Tai siis, että me voidaan skannata tää seinä. Mutta se on osa sitä, että voidaan tapella tätä sitä pamoa vastaan. Ei oikeastaan ole. Tästä me saadaan mantra.exe. Kyllä. Muistan mä, mihin piti mennä. Niin, mantra.exellä me voidaan lausua niitä mantroja, mitä me ollaan saatu tässä. Kolmisen nytte. Tai ei. Sillä ei lausuta niitä. Sillä ladataan ne mantrat lausuttavaksi. Siihen on eri esine, että niitä voidaan lausua. Tässä on aika monta erilaista eri asiaa, mistä pitää mennä läpi. Tuohon me tarvittiin tuota kilpeä. Sieltä me saatiin vesseli, tommonen kuppi, mihin me voidaan laittaa myöhemmin lääkettä, millä me voidaan kutsua viimeinen bossi, eli äiti. Ja nyt ollaan matkalla tämän alueen pemmet häistelyä vastaan, joka on Palenque. Se on aika munkista kiinni ja se saattaa kaataa tämän pelin. Toivottavasti se ei kaada peli. Missä mua ankki? Siinä. Tää on tosi siisti tappelu. Ja tosi munkista riippuvainen tappelu. Tässä lennetään tämmöisellä varpailla. Okei. Periaatteessa mitä... Okei. Kiitos. Sitäkin kaikista huonomman asian, mitä se voi ensimmäisenä tehdä, eli lentää ruudun läpi. Sitten mä paiskoin sitä näillä. Se on semmonen tietty piste, missä mä... se meni hyvin. Se on semmonen tietty piste tuossa, missä mä pystyn osumaan siihen kahdesti yhdellä chakramin heitolla. Tämä en nyt oikein saanut kovin montaa kertaa sitä. Ja tuossa mä heitin sitä vielä shurikenilla naamaan. Ihan niinku for good measure, koska se tekee itsemurhahyökkäyksen lopuksi. Jos sä et osu siihen sen aikana, niin se vettää suopataan. Siihen kuolee ihan sama mitä tapahtuu. Bum. Palenque on päihitetty. Nyt kaikki bossit on, kaikki raunioiden vartijat on päihitetty. Ja äiti alkaa herätä päiväunilta. Muistanko mä, mitä mä olin tekemässä? Joo, mä tarvin mantra. Mä oon vähän silleen puoliksi tahallaan jättänyt tämän pelin loreen kokonaan kertomatta, koska se on aika mielenkiintoinen ja se pitää niin kuin itse. Ei se ihan täysin ole semmonen, että se pitäisi itse palotella niin kuin pienistä palasista, koska se kerrotaan sulle, mutta se kuitenkin tapahtuu se... Sen selvittäminen tapahtuu sillä, että sä ratkaiset näitä kaikkia arvotuksia ja mietit, että mikä mysteeri liittyy mihinkin, ja lopuksi sä saat sen kaiken yhteen sitten. Täällä käydään dippaamassa vähän laavassa, sitten otetaan tuosta tuo Death Pillar käyttöön ja ladataan ensimmäinen mantra ja lausataan näillä jokaiselle mantroja. Tällä lausutaan eri mantra. Näin me luotiin mielenlääke.
Hops, ei ole tarkoitus paiskata tuota. Tässä on tämmönen mielenkiintoinen seinä, jonka voi hajottaa vaan aliaseilla. Mulla puuttuu vieläkin vähän rahaa. Ups, mä tarvin kans tälle sanoa mantra. Noin. Sitten tuota ne pistooli. Medicine of the mind. Sitä tarvitaan kans, mikä on bossi kutsumisen. Ja nyt ollaan taas täällä. No, hajotetaan sitten vaan tuolla. Tuon pystyy hajottaa tuon lasin tuosta alta ilman, että sä tiput itse siinä mukana. Ah, kato, saatiin valot päälle samalla täältä. Nyt näette, millainen tää alue on valot päällä. Siitä otettiin uusi mantra kyytiin. Ja nyt me aletaan lähestyä pelin loppua, eli tää endgame puzzle tässä pelissä on löytää ja lausua kaikki mantrat. Jotta me voidaan tuoda äidin fyysinen olemus esiin. Mä yritän taas klipata tästä lootasta läpi. Please. Come on, come on. Ei? Ja sitten seuraava mantra löytyy täältä. Ja tässä on tosiaan skipattu useampi mantra. Me ollaan about puolessa välissä tätä mantra-arvotusta oikeasti. Koska, niin, jekkuja. Jekkuja on tapahtunut tämän juoksun aikana aika montakin. Vediet. Sitten käydään lausumassa vediet. Tulee aika vaikea hyppy. Otetaanpa ensiksi tämä vediette käyttöön. Tämä meni nyt aivan päin mäntiä tämä hyppy, mutta onneksi näin paljon menetä aikaa, koska tämä hissi on valmiiksi matkalla ylös. Aha, mitä jos mä tuohon törmäsin? Noin, vediette on lausuttu. Seuraava potilas on Abuto. Tuossa on käytännöllisesti saajan taas lamppu ladattua. Mitenköhän mä tuossa onnistuin? Mä tein jonkun aivan mini tuplahypyn. En halua törmätä piikkeihin, kiitos. Tämä on nyt tässä viimeinen alue, mistä mä en oo hakenut vielä tuota graalipistettä. Joten käynpä poimimassa tästä samalla. Sieltä kaboom. Ja lepakot on aina ihan sama mikä peli se on, niin ne on pelin pahimpia vastustajia. Sieltä haettiin tuo ja lausuttiin se mantra. Sitten kun mä muistasin vielä mikä on viimeinen. Niin, se on laamulana. Ching! Sitten käydään vielä lausumassa se ja sitten voidaan lähteä viimeiselle alueelle päin. Ups. Jäi vähän lyhyeksi tuo hyppy. Tavallisesti mä yritän hypätä tuon koko kuilun ylitte. Sieltä. Sitten takaisin. Endless Corridor. Mä tosiaan tarvin 20. Täällä on 10. Mä tiedän sen. Ups, väärä itemi.
Jossakin ruudussa oli lisää rahaa. Jossakin näistä ruudussa on lisää rahaa. Niinku paljon. Noin 100. Oho, olipa hieno väistö. En edes yrittänyt väistää, mutta väistin silti. Tästä mä haluan parannuskeen jokaisen. Kiitos. Sieltä tuli toinen kymppi. Nyt mulla on tarpeeksi rahaa. Tää on merkki siitä, että mun reititys tässä rahan suhteen ei ole mikään kaikista optimaalisin, koska mä tuhlasin 80. Ja mä tarvisin silti vaan 20 lisää. Ja mä voin jättää 60 teoriassa hakematta rahaa. Mutta se on siinä, että mä en oo kauhean optimoinut tätä reititystä tähän tai mitään, koska on yksi toinen jantteri on tehnyt kokonaan uutta reittiä, joka perustuu suurimmaksi osaksi siihen siirtymän keskeytysglitchiin. Ja se on kyllä aika villi reitti, mutta se on vielä niin keskeeräinen, että ja mä en oo koittanut yhtä juosta sitä vielä kertaakaan. Se on niinku aivan jotakin mysteeristä. Tästä kun mennään, niin päästään True Shrine of the Mother. Täällä. Tämä on helposti pelin vaikeinta platformausta ja vihollisia ja kaikkia mahdollista kivaa. On yli, mä en pysty loikkaamaan ja mä haluan säästää enuja. Koska mä tuun tarvimaan enuja. Mieluiten paljon. Au. Ne paikat on loppuun asti. Asia. Mä säikäin hetken, että onko mulla lampussa latausta, koska täällä on yksi minibossi, mikä pitää ohittaa käyttämällä lamppua. Ja tässä ruudussa on yksi lepakko, joka voi softlockkaa. Kiitos. Noin, siinä on Beelzebub, mutta Beelzebub on erittäin rasittava ja mä en halua tapella sitä vastaan. Tässä toteutetaan tämmönen pikku kikka, missä mä tarkistetaanpa vielä. Joo, missä mä mä en voi uskoa, että tuo tapahtui tämä tuo Holy Grail. Nappula, mikä tuolla pyörii, on semmonen glitchi, missä sä voit jossain samalla freimillä teet jotakin kryptisiä asioita, niin sä saat tehdä pomppimaan tuonne. Mä oon kerran ennen nähnyt tämän. No se on nyt siellä, kunnes tää peli on menty läpi. Se nyt pomppii siellä. Niin, siitä glitchistä mun piti puhua. Tai siitä tempusta, mikä mä tein aikaisemmin tuossa, että jos mä lataan tämän pelin silloin, kun mulla on lamppu käynnissä, niin se lampun lataus ei kulu ollenkaan siinä. Niin mä sain uuden latauksen siihen, mitä mä käytän sitten pakosekvenssissä tämän viimeisen bossitappelun jälkeen. Ensimmäinen vaihe on aika helppo, se ampuu tuommoisia juustopalloja, jotka pomppii ruudulla ja tietenkin mä otan osumaan niistä, kun mä sanon, että se on helppo. Ja seuraavasta sitten alkaa itse tappelu.
Lähtipä tähän ikävät tempot. Mä toivoin, että siinä on semmonen liike, minkä se voi tehdä, missä se lentää ruudun toiselta puolelta toiselle puolelle. Mutta se päätti olla tekemättä sitä. Se oli ensimmäinen vaihe, tämä on seuraava. Hyvä. Mitä ihmettä? Mä menisin kuolla. Mä painoin väärää nappia. Hyvää työtä minä. Okei. Tässä vaiheessa ainuilla ei ole enää niin paljon merkitystä, koska mä kuolen about yhteen osumaan ihan samaan mitä tapahtuu. Kunhan mä en tapata ihtiä, niin näihin damage boosteihin. Mä manipuloin tätä tappelua sillä, että mä oon eri puolilla ruutua tiettyjen iskujen aikana. Okei, mun pitää vaan väistää tämä ja kaikki on tueno. Jep. Sitten pistoolia. Noin! Ekalla yrityksellä. Ja vielä lähestulkoon täydellinen tappelu. Se on aina se, no se juustopallo vaihe meni aika huonosti, mutta se... Tää on täysin, tässä ei ole ollenkaan mitään oikeastaan mitään munkkia tässä tappelussa, paitsi siinä toisessa vaiheessa, missä pystyy lentämään sitä ruudun läpi. Ja nyt me saadaan elämän salainen salaisuus, arre, juttu. Ja tätä ei olisi Metroidvania, jos tässä ei olisi pakosekvenssiä. Tää ei ois Metroidvania, jos tässä ei ois pakosekvenssi, joka vaatii, että sä menet tiettyyn paikkaan sen sijaan, että sä oikeasti pakennet vaan sieltä raunioista. Eli mä nyt tein tuossa tommosen wrong warpin, että mä menin paikasta, mistä tää peli ei halua mun menevänä, ja siinä nyt käy silleen, että se ei oikein käsitä mitä tapahtuu ja se luulee, että mä oon vielä pakenen, mutta se ei näytä ajastinta ruudulla, joka olisi tavallisesti 3 minuuttia vai 5 minuuttia. Mutta niin, me nyt tehdään tää pakosekvenssi vähän erillä lailla. Nämä on minun ikuinen piina. Okei. Okay. Aika on tulossa piakkoin. Siinä tuo iso pylväs, mä menin sitä läpi. Sitä ei pääse läpi, ellei aika ole pysäytetty, koska se on taas semmonen pikku glitsi. Ja aika tulee, kun mä kävelen tästä ruudusta pois. Aika. Oho. Siinä oli laamulana. Osaako joku kertoa mulle, mikä tuo aika oli tuossa? 1.37.06. Joo. Aika huono. Mutta niin, se juttu on siinä, että tää aika heittelee tässä tosi paljon. Mun paras on 1.28. Maailmanennätys on 1.18. Mun parhaat segmentit on 1.12. Että, niin, joo. Se oli laamulana. Kiitos kun sain juosta tämän. Minä menen nyt pissalle ja rauhoittamaan mun hermoja vaikka syömään jotakin. Kiitos.